Moi, ootteko te tiennyt, että syksyn lehtien väri johtuu siitä, että ne kerää ravintoa itteensä? Siksi niiden lehtien väri vihreistä vaihtuu tosi värikääksi ja loisteliaaksi. Okei, no ootteko te pohtinut tätä asiaa syvällisesti? Nimittäin minä aloin pohtia sitä, että kuinka tärkeä on oikeasti antaa itselleen, kuten myös ne puut ymmärtää antaa itselleen. Joo, puut auttaa myös toisiaan, mutta ne ei myöskään koskaan unohda itseään. Meillä on oikeasti mun mielestä paljon opittavaa puilta. Että se itselle antamisen tärkeys ja myös se, että puut hidastaa syksyllä tahtiaan. Ne alkaa käymään leppoon. Joo, siellä pinnan alla tapahtuu paljon asioita siellä maan uumenissa, mutta silti ne antautuu sille levolle ja pysähtyy siihen, mitä tapahtuu itsessä ja mikä on tärkeää. Niin mun mielestä myös ihmisten pitäisi ymmärtää se, että on todella tärkeää pysähtyä, kun luontokin pysähtyy. Ainakin mie en kykene menee samaan tahtiin, en painaa samalla tavalla, kun luontokin rauhoittuu. Niin tavallaan se heijastaa tosi paljon minun itteeni. Joten muistetaan se pysähtymisen tärkeys ja se itselle antamisen tärkeys. Ja se voi herättää epämukavuuden tunteita, koska ei meitä ole opetettu toimiin niin, mutta minä oikeasti suosittelen ottaa tavoitteeksi pysähtyä ja kuunnella itseensä.